Moikka. Tänään on torstai ja on sen neulemaratonin ei tänään ole torstaita. Tänään on siis perjantai. Neulemaratonin 5. päivä ja juhannusaatto. Joo, tämä päivä on ollut aika jokseenkin vauhdikas. Mä oon lähdin aamulla 6 lenkille, koska eilen täällä taas ilmoitettiin, että kaikkien ulkona liikkuvien, jotka ei pysty kiertämään ihmisiä sen 2 metrin päästä, niin on pidettävä maskia. Ja mä päätin, että mä menen ilman maskia aikaisemmin aamulla, ennen kuin kaikki muut ihmiset lähtee liikkeelle. Eikä siellä onneksi ollut paljon ihmisiä, mutta... Ja onneksi asutaan sen verran landella, että pystyy juoksemaan vaikka keskellä autotietä, jos tulee tilanne, että on joka puolella muualla väkeä. Muuten mä en oikein tiedä, mihin tämä päivä on mennyt. Kello on kuitenkin jo 5. Me syötiin just lasten kanssa päivällinen. Mun mies lähti tänään sinne kiipeilykurssille, eli me ollaan nyt lasten kanssa keskenämme. Sisällä on ihan tolkuttoman kuuma, eli mä päädyin laittaa grilliin makaronilaatikon ja mustikkapaistoksen. Joo. Se toimii, siis mä oon nyt tässä kevään aikana mä oon tehnyt leipää grillissä ja jotakin muutakin. Mitä muuta mä siellä joku kerta paistoin? Mä en muista. Mutta oon tehnyt ruokaa enemmänkin, ihan muutakin juttuja kuin pelkkiä grillailuja. Mä olisin voinut grillata jotain ihan kunnon grilliruokaa. Mut koska mä oon yksin lasten kanssa, mä halusin tehdä jotain semmoista varmaa. Että mä oon ihan varma, että lapset syö. Koska mikään ei ole niin kamalaa kuin nälkäiset lapset ja väsynyt äiti. Tai nälkäiset ja väsyneet lapset. Ja nälkäinen ja väsynyt äiti, se on ehkä kaikkein kamalin yhdistelmä. Mut joo, mä en oo ehtinyt tänään hirveesti juurikaan neulomaan. Muutaman silmukan tossa laitoin puikot heilumaan. Sitten me käytiin vaan uimassa. Et tää on ollut jotenkin, en tiedä mihin se aamupäivä meni. Tai no mä leikkasin väen hiukset kaikkien muiden paitsi omaani näkee. Joo. Mutta tää on nyt tämmönen päivä, eikä tässä sit kummemmaksi muutu. Mä sain tehty tän hameen heilottuun. Tai siis mulla on päällä myös tää Marettimo nyt ekaa kertaa. Onnistuin syömään jopa siitä, en etten pudottanut tähän mitään, mutta mä tein sen pienimmän koon, koska mä en halunnut siitä kauhean löysää. Mitä istuu näin, tosi kiva. Teinkö mä hihoihin jotenkin, teinköhän tän osan niinku sit pidemmäksi kuitenkin, koska en mä usko, että mun kädet oikeesti on sen pienimmän koon mukaisesti, kun ne on yleensä aika kireet mun mielestä. Mutta tämähän me... Oho, napa. Joo, ne napit mä sain ommeltuun. Tässä on ihan tosi kivat taskut. Kivasti tuulee, mutta ei kuitenkaan tuule liikaa. Takana täällä on kuminauha. Se on tossa kohtaa. Ja edessä ei ole kuminauhaa. Aivan mahtavaa. Kangas on vielä tämmöstä. Mä meinasin tuskastuttaa jotain tosi kivaa. Pellava kangas. Näyttää ehkä vähän pyyhkeelle, mutta tota... Sit loppukangasta voisit vaikka tulla pyyhkeitä. Mä en täällä kun mä oon jotenkin niin olevina niin kauhean korkealla. Noniin. niin, kangas on tämmöstä tosi kevyttä. Mennäs mennä hermo ommellessa, mutta tulisi valmiiksi ja eipä tää. Mutta nyt mä meen. Lapset mä pistin justiin kattoo pikkukakkosta. Me saadaan se tänne VPN:n avulla katsottua. Mä menen ehkä neulo. Ehkä editoin muuten tän videon ensin. Ja jossain huutaa joku, mä kuulin, että onko ne meidän lapset, mutta ei niitten pitäisi huutaa. Joo. Editoin tän videon ja sit mä istun ja neulan. Mitäs tässä? Siivon ton keittiön ja
En tiedä, mitä sitten tehtäis. Aika ihanaa. Mutta semmoista. Oikein ihanaa juhannusta. Se näyttää kyllä vasta lauantaina, jos kaikki menee hyvin. Oikein ihanaa juhannusta. Oikein ihanaa keskikesän juhlaa. Nauttikaahan niistä yöttömistä öistä. Ja siitä ikuisen kesän tunteesta, joka ainakin mulla on yleensä tähän aikaan vuodesta. Suomessakin jopa. Pitäkää itsestäni huolta. Pitäkää niistä ja läheisistä huolta. Ja syökää hyvää grilliruokaa ja saunokaa ja uikaa. Joo. Mut hei, mun ruokavinkki tälle päivälle on tosissaan se, että kuumana päivänä voi myös käyttää grilliä kaikenlaiseen tekemiseen. Siis tommoset kaasugrilliä, en mä tiedä miten ne toimii ne klapigrillit, miksi niitä sanotaan? Anyways, ne toisenlaiset hiiligrillit, mitä ne on. Mut kaasugrilli näyttää toimivan ihan hyvin. Joo, mut nyt me palataan huomenna, moikka!